jos joku johto voi mennä solmuun, niin se menee, vaikka tää on sinällään se kyllä, onkohan käytetty kertaakaan. Että se on niin kuin alkuperäisen rullan oloisesti tässä. Joo, mutta näissä videohommissa, kun niitä johtoja on vielä aika paljon, varsinkin isommissa tuotannoissa, niin siinä onkin aikamoinen johtoviidakko. Nonni, siinä on nyt sitten komia X5 latauksessa ja siitä nyt sitten saadaan jonnin verran virtaa. Tässä nyt sitten tätä uutta Kaara TV-sarjaa tänne tubeen. Kaara TV-dokumentti, jossa ideana on se, että kerron näitä tapahtumia täältä tuotannosta ja tekemisestä. Ja tänään nyt on jo tullut toi pesuvideo ja sitten tulee vielä pari muuta ennen tätä näin. Ja siellä on noista Kaara TV-sisällöistä ja sitten on vielä tuosta kamerakalustosta, joka tuossa vilahti kanssa äsken. Ja sitten on tää tulossa ja sitten varmaan tulee vielä yksi video. Mutta joo, idea on tosiaan se, että dokumentoin tätä Kaara TV-matkaa täällä näin. Ja toivottavasti sitten ihmiset, jotka tykkäävät näitä katsoa, niin viihtyvät näiden sisältöjen parissa. Ja idea tosiaan on kertoa, että mitä tapahtuu päivän aikana tai viikon aikana ja kuukauden aikana ja näin poispäin. Ja nyt on toi kuvattu toi X-Fema. Vielä otan vähän kopterikuvia tuohon Arvo sisällön koeajoon sinne antitv.comiin. Ja sitten muutamia ihan perusajokuvia aion ottaa myöskin. Mutta muuten se on nyt niinku paketissa. Tämä on mun semmoinen niinku peruspaikka, kun mulla on se ladattava hybridi tuolla arvosisällön jäsenille, niin sisältöä tulee sitten ladattavasti hybridistä ja sen niinku käyttötestistä. Ja mulla ei ole omaa latauspaikkaa, mutta sitten toisaalta mä käyn tuossa salilla pyrin käymään usein niin tuossa Pohjois-Tapiolassa. Kun ajaa tähän Otaniemeen ja jättää auton latauksia ja sitten kävelee tuota mahtavaa rantareittiä ja raittia pitkin ja saa siinä kävely noin puoli tuntia alkolämmöä ja sitten salille ja sitten vielä niinku verryttelynä takaisin autolle, niin tulee sitten semmoisia nopeita noin puolen tunnin treenejä 40 minuuttia maksimissaan, että aika semmoisia kovilla tehoilla pyrin tekemään sitten sen, mitä siellä salilla käy, eikä niin, että menee sinne istuskelemaan vaan, etteen sarjat nopeasti ja sitten niinku eteenpäin ja muihin hommiin. Niin tulee sitten semmoinen tunnin kävely ja puolen tunnin sali. Nyt varmaan ottaa toi tuuli, kun mä näitä Kaara TV-dokumenttijuttuja kuvaan ihan kännykällä. Koska se on aina mukana, niin sillä saa, mutta toi tuuli ottaa nyt mikki. Sori siitä, saattaa olla, että joskus täytyy sitten oikein tuulisolosuhteissa ottaa toi erillinen mikki käyttöön, mutta se ei ole nyt tässä sisällössä se juttu. Mutta joo, kun jättää sitten ladattaa hybridin tähän sähköauton tähän, jos semmoisia on koja jossa, niin sitten saa sitä virtaa ja taas pääsee sitten vähän matkaa. Ja tämä plugitin piste niin verrattuna vaikka K-lataukseen, niin on ihan eri meininki. Mä otan vähän lähemmäksi, jos ääni nyt varmaan tuossa tuulesta vähän rikkoontuu, niin K-latauksessa, kun se menee se laskutus silleen, että se on se aika. Ja sitten varsinkin noissa ladattavissa hybridissä, vaikka nyt tässä Bemarissa, joka ottaa vaan maksimissaan 3,7 kilowattia tuntia kohden sisään energiaa, niin nyt tämä on ihan mahdotonta, hirveä tuuli. No niin, nyt varmaan kuuluu taas vähän paremmin. Ja heti alkoi uudelleen. No mutta tää on tätä Kaara TV-dokumenttia, tällaista nää on. Joo, no mut joo, niin niin sitten kun siellä koolahtauksessa, niin se menee aikavelotuksella. Ja sitten ottaa hitaasti virtaa, niin se on ihan yhtä kallista ajaa niin kuin polttomoottorilla tommosella ladattavalla hybridillä, kun käyttää sitä koolahtausta. Et sähköautolla se on varmaan eri juttu. Tai onkin, varsinkin pikalaturilla. Mutta tämä plugitti taas, niin nämä laskuttaa niin kun siitä, että paljon ottaa virtaa sisään. Niin se on niin huomattavan paljon miellyttävämpi. Eli sen käytötestissä oleva ladattava hybridi, niin kun laittaa täyteen, niin se on semmoista noin euron. Vähän yli euron. Ja sillä ajaa semmoinen 50-55 kilsaa kesäoloissa. Niin ei se kovin kallista, se on huomattavasti halvempaa kuin bensalla ajaminen. Jeps, tämmösiä tarinoita ja dokumentteja. Palataan taas asiaan. Morjes, morjes.